Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Terho ja tervetuloa Forza Horizon 4 videolla. Muistatteko vielä sen ärsyttävän, mitä yritin ottaa sillä Lamborghinin uruksella sen ärsyttävän merkin sieltä? Niin nyt yritetään uudestaan se tänään ja hiluksilla. Oi kun turbo viheltää. Kokeillaan eka saadaanko se vakiohiluksilla. Ja jos ei saada, niin pannaan sitten lisää hiluksiin voltteja niin kauan, että se merkki sitä saadaan. Ja säädetään vaikka menis koko helekkarin päivä. Ei nyt kuitenkaan. Okei. Näin nyt 40 vauhdista voi luisuun lähteä. Näin se aivan normaalia. Mulla oli kytkin pohjassa perkele. Mennään tästä toista pienempää hietatietä tuosta, mikä nyt pian aikaa kääntyy tänne, niin mennään sitä pitkin, koska tää nyt on tämmönen vähän niinku lava-auto kautta off-road, niin kokeillaan mennä täältä. Ei ihan kauheasti nyt hiluksissa voimaa tunnu olevan, mutta toivottavasti on vääntyä sitäkin enemmän, koska sinne ylhäälle on pakko päästä. Niin toivottavasti ei tuu junaa vain tässä nyt sitten vastaan. Ei, täällähän pääsee kätevästi ja mä ajattelin, että pitää hypätä tuosta junaradan ylitte, mutta ei, täällähän pääsee kätevästi menemään niinku... Katokaas, täälläkin oli Influence Boardi. Mun muistaakseni se, mitä mennään hakemaan, niin on kanskin Influence Boardi. Nyt sitten kun muistaa sitä, lähdetäänkö me tosta oikealle vaikka vasemmalle tuosta. Oho, kun tää mennään vähän luistaa. Hullun tuntuu, että auto ei niinku mihinkään, se on satanella taulussa. Eikä tästä näin. Olisikohan se jossain näillä paikkeilla ollut se taulu? Olisiko se ollut tuosta ylös? Let's see! En kyllä kuollaksenikaan muista. Olisi aika hienoa, jos pääsis vakiolla. Ei, se on oikeastaan aika pitu paljon sivussa. Se on tuolla, missä on toi merkki toi. Niin siitä kohtaa, kun lähdetään, missä on se merkki se. Elikkä se on tosi paljon tänne päin vielä. Elikkä se on niinku tästä kohtaa suoraan vasemmalla. Käydäänpäs katsomassa. Vähän tuntuu, että pitää ruveta kepittämään ykköselle asti. Ei se mitään. Kepitetään ykköselle, jos se sillä sitten menee. Kyllä niinku tuntuu vääntyä olevan, mutta... No, katsotaan nyt. No niin, nyt vähän on tällaista suoraan, nyt on hyvä ottaa tässä hieman vauhtia. Katsotaan käykö hiluksille tässä hietikolla sama kuin mitä kävi lampparille. Tää hietikkohan lähti vain luistamaan niin kuin jotenkin järkyttävästi without physics. Niin toivottavasti nyt tälle ei käy samalla tavalla. Mä uskon, että tästä tulee varmaan ihan hauska tämmönen niinku tavallaansa mäkiauto tai mäkiauto, kun siis off-road-auto. Mies on ihan sekaisin. Puhuu mitä sattuu, mutta niinhän se nyt on joka videossa. No niin, merkki näkyy. Enää ei olisi pitkä matka. Nyt vielä, vielä jaksaa. Anna mennä sieltä hiluksi. Nyt ei oo sitten enää, puolittajaa ei ole käytössä, ettei saada ykköstä puoliksi. Tämähän menee heittämällä, hei. Hetkinen! Ja sitten taas luisun without physics. Nyt ei saisi käydä noin.
Saatiin vielä vauhtiin. Ei, ja tässä kohtaa se rupeaa lyömään tyhjää. Elikkä sinne pitää päästä jollakin aivan ultimaattisella vauhdilla, mihinkä tällä hiluksilla ei nyt toistaiseksi vielä päästä. Sinne pitäisi päästä jollakin niinku... Sinne ei pysty vedättämään, koska toi tie tai tää mappi on tehty tuosta kohtaa sellaiseksi, että sinne pitää ilmeisesti vain niinku päästä. Tää menee paremmin ylämäkehen kytkin pohjassa. Ei väärä suunta. Tää kytkimä rupeaa haisemaan pikkuisen kytkin täällä jo. Kokeillaan se vielä uudestaan. Saadaanko tässä yhtään vauhtia enempää? Nyt on kytkin päästä täysin pois. Ei. Ei. Sinne ei päästä. Okei. Ei mitään muuta kuin hiluksi virityspajalle. Mä haen ton merkin, saakeli. Käydäänpäs kattoo sitten, että missä on lähin virityspaja, mihin me päästään. Tuolta löytyy lähin virityspaja. Pannaan sinne piste ja lähdetään käymään siellä. Kyllähän tämä tässä menee hienosti. Ei kuulkaa yhtään mitään. Alamäkeen 150. Turn around when it is safe to do so. Noniin, mennään. Ja tuossahan ei sitten auta, vaikka mä tiedän, että joku haluaa sen vinkkeihin kirjoittaa ja kommentteihin, että laske rengaspaineet, niin se ei paljon auta, kun mapin fysiikka on se, että se rupeaa siinä kohtaa sutimaan auto kuin auto. Se on toi kohta. Mutta se on kiva saada katsottua, että paljonko me saadaan niin tämä kulkemahan tämä rytky ensiksi ennen kuin viritetään, mutta ei taida tulla niin pitkää suoraan tässä pelissä. Ei edes moottorin tiellä, että sais nähtyä paljonko hiluksia saa kulkemahan. Oi. Siinä oli lähellä. Lähtee kyllä aika muikeesti aina luisuhun. Mutta suunnitelma on se, että viritetään offroad-renkaat ja sitten offroad-alusta. No offroad-alusta tässä on varmaan, tai mä en tiedä saako tähän paremman offroad-alustan kuin mitä tässä niin kuin nyt on. Turn right. Tää tuntuu aivan hauskalle autolle ajaa. Ja mä muistan, että pelissä ei ollut kun se pajamallin hiluksi, mutta kyllä tässä oli näköjään tää Arctic Trucksin hiluksi kanssa. Ja tätä sen verran jo modifioi, että mä otin turvakaaret tai ton karjapuskurin edestä pois ja typeränäköiset lisävalot. Sekä sitten otin sen niin sanotun haulikkohyllyn tuosta peräboksista pois, koska se oli ihan jäätävän tyhmän näköinen. Mun mielestä haulikkohylly nyt ei vaan sovi hilukseen. Tää riisselimoottorin ääni tässä pelissä on kyllä vähän epäonnistunut, jos totta puhutaan. Ai, mä menin liian pitkälle. Menin pihaan asti, niin mä en enää pääse sinne. Ja jättää tien päähän, niin sitten pääsee ton talon. No niin, katsotaanpas mitä hiluksille saadaan tehtyä ja saadaanko sille laitettua joku fiksut systeemit. Garage, upgrade ja tuning.
Lähdetäänpä eka tuolta liikenteeseen. Minkämoinen moottori täällä oikein on? 126 kilowattinen. 3 litranen. Oi. Sitten on nämä hirvittävät moottorit, mitä en halua käyttää. Joo, nelivetoinen valmiiksi. Niin kuin kuuluukin. Sitten pannaan täältä vähän osasta kiinni. Kaikki maksimille, että saadaan mahdollisimman kova vauhti siihen, mihinkä pitääkin saada. Oho! Käyrä vähän nouse. Vähän helvetisti. Acceleration 10. Veikkaan, että tämä muuten ottaa ja lähtöä niin kuin purkka tukasta. Toivottavasti tässä on nyt sitten pitoja sen verran myöskin, että tähän saadaan pitoja sen verran myöskin, jotta se sitten toteutuu se, mitä tässä on tämän päivän tarkoituksena. No, sitten. Ahaa, renkaita ei pystytäkään vaihtamaan. Vanteet pystyy vaihtamaan, mutta ei renkaita. Tuolta ei laita mitään. Okei. Elikkä 503 kilowattia. Tuli aika järkyttävästi tehoa. 3-kertaiset tehot ainakin. Vähän yli 3-kertaiset, melkein 4-kertaiset tehot siihen nähden, mitä autossa alun perin on. Kokeillaanpas kuinka Hiluksi nyt tykittää. Nyt pitäisi sitten päästä. Toistaiseksi ei ainakaan tunnu vielä yhtään sen ihmeellisemmältä. Ykkösellä 100. Okei. Tuntuu nimittäin Hiluksi ottavan nyt aika hyvin kierroksia. Oho. Herran jumala. Lähtipä se omituisesti loisuun, mutta ei sen ole väliä. Kauhia pamahdus tuosta, kun pistää pienemmän vaihteen päälle. Hajoskahan jotakin. Ja se oli siinä kohdassa, mistä speedtrappi alkas. Pitää mennä tällainen vähän leveästi. Tai sitten vain yksinkertaisesti vähän hidasta. Mennä vähän hitaammin. Miinä se speedtrappi nyt oli? Se on tuolla. Mä todellakin toivon, että tällä päästäisiin nyt siihen tavoitteeseen. Saada se yksi typerä merkki sieltä, koska sitten siinä on vain joku tekniikka, millä se otetaan. No niin, sit lähtee. Nyt ainakin tuntuu, että voimaa niin kuin on. Siihen nähden, mitä oli äsken. Elikkä montun pohjalla päästään menemään. Toivottavasti nyt ei sitten tee sitä. Tai tekee sen luultavasti samassa kohdassa. Älä mene nyt katoleensa sen. Voi helvetti. Vääntö. Dieselmoottori. Verstövääntö. No, sitten yhtäkkiä jaksaakin. No näin. Merkki näkyy. Vauhtia on puolet enemmän mitä äskeisellä keissillä. Nyt päästään täysillä. Ja nyt rupes syömään tyhjää. Nyt saadaan! Woohoo! Kyllä se onnistuu. Eikä kun vauhtia vain saatiin tarpeeksi, niin se onnistuu sillä. Nyt tämä lasketteleekin tästä itsensä loppuun asti.
Sitten seuraavaksi lähdetään päästämään vastapuolen seinämää ylös tällä. Mä haluan mennä nimittäin tuolta. No näyttää kivalle. Tuossa on tommonen... Jaa, no siinä taitaakin mennä joku tiekin. Ei se olekaan sitten hyvä reitti. Katsotaanpas siitä joku mukava kohta. Tätä vuoden seinämää ei kauhean pitkälle pääse, ennen kuin se tekee tuo justi, että se rupeaa vain luistamaan. Tuosta mennään toiselle puolelle. Ja sitten tästä. Jotenkin. Joo. Tässä menee näköisesti tämmönen polku. Sitten tuosta päästään varmaan vähän ylemmäs. Päästäänkö tuostakin ylös? Pääsis, jos ei kävisi näin. Cheat. Niin, sä voit lähteä sitä ihan pakilla. Pakilla palan matkaa. Ja tuosta varmaan vois muuten päästä ylös sillain niin kuin... Ihan niin kuin näin. Heittämällä. Se menee vielä täältäkin heittämällä. Ollaan tämän mäen ilmeisesti korkeammalla kohdalla. Kyllähän tänne pääsee. Kätevästi meni Hiluksen. Vähän niinku samalla tavalla kuin se Land Cruiser. Land Cruiseri kans meni pilun kätevästi. Mutta kuinka sitten alas meneminen? Nimittäin tehdään se tästä maston juurelta. Tästä. Kyllähän tällä alas pääsee. Aina pääsee alaspäin. Tässä olikin vähän tympeä kohta, kun ei tässä ollut mitään haastetta tässä kohdassa. Tai no en tiedä. Tässä voi olla. Nyt tulee aika pystysuora seinä. Ei tuukkaan. Täällähän pääsee kätevästi täällä maastossa. Oi. Jonkun roskapöntöt meni siinä. Siinähän on, näyttäisi tuossa seljän takana olevan jälleen yksi merkki. Missä se on siellä? Aivan, se on tuolla päällä. No niin, sehän haetahan sieltä sitten. Seuraavaksi. On jo niin ultimate skillit, jotta se on sitä pakko saada. Aha, ei tuosta. Mistään suunnasta tuohon hyppäisi? Jos täältä jostain vetäisi siihen hyppyyn, mikä vedettiin ensimmäisenä, näkis sen merkin, että missä se on. Se on niinku tuolla, mutta ei millään. No perkulle olisi se kyllä mennyt siitä. Aika lähellä oli. Pääseekö tästä hypystä, mikä on tässä?
Ainakin vauhtia saadaan törkeästi. Kyllä, siitä sai se. Sehän meni hienosti. Mitenkäs mieli käydä vähän kokeilemassa jollain suoralla, kuinka lujaa tää saa kulkemaan. Tai ei tätä autoa pakko kyllä kokeilla niinku tiellä, kuinka lujaa sen saa kulkemaan, koska tän saa kyllä kulkemaan täällä. Tämä on enemmänkin tämmönen peltoauto. Oho. Kaikkien tenhon kestävien puitten välistä. Tuon vuoren päälle vielä. Sinne on hyvä lopettaa päivän hiluksitestit. Oliko siellä joku hyppypaikka vai? Miksi siellä on joku lippu? Oh, siellä on hyppypaikka. Käydään kokeilemassa vituttaa, paljonko sitä saadaan hyppyä. Nyt haetaan vauhtia. Mä uskon, että tuosta tieltä kun otetaan vauhtia, niin se varmasti piisaa. Hiluksi on niin kuras, kun sen kuuluu ollakin. Noniin. Tästä lähtee. Kokeillaan paljonko saadaan hypättyä. Mä en oo varmaan tästä edes hypännyt kertaakaan. Tai oon mä varmaan tästä hypännyt. Uskoo sen ainakin. Virkulle kun nyt vaan menisi ohi. Meni vähän nyt tympeesti, kun se lähti. New personal best. Yksi merkki. What the fuck? Mutta kyllä me nyt joudutaan vielä sen verran tekemään tässä, että on pakko käydä kokeilemassa motorilla, kuinka hiluksi oikeasti kulkoo. Niin käydään se vielä testaamassa, koska musta tuntuu, että tää saattaa jopa kulkia ihan mukavasti. Täällä on joku Lamborghini-mies. Paukuttelua putkeen. Näin ohi. Sen kummempi juttu on. Kato, kun sitä rupes härnäämään. Kyllä rupes kiusaamaan, kun tulla on joku hiluksella. Tyhmä. Oho. Tästä ei puhuta kellekään. Se oli 18 levelin nyyppä. Ostanut koronaviruskaranteenassa peliä. Luulee, että Lamborghini on kova auto. Hiluksi on kovempi. Tällä pääsee ihan perkeleen lujaa. Mä sanon, että 270 on hiluksilla aika kova vauhti. 300 hiluksella pian. Ei tällä mihinkään pääse, tää lähtee luisu. Tuo oli taas niitä luisuja, mitä ohjaimella ajaessa ei olisi koskaan tapahtunut. Oliko se 286? Mitä oli? Se oli siinä ennen kuin se lähti luistamaan, niin siinä oli se maksimi, mitä tällä on päästy. Eikä tuotakaan luisua olisi tapahtunut ohjaamalla. Ei mene läheltäkään. Ei löydy vetoja. Laittaa kytkimen pohjaan, auto sammuu.
hauska. Olisikohan meillä yhtäkään spiniä tähän loppuun. 1 wheelspini on, katsotaan mitä sieltä saadaan. Digi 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 pam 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 110 tonnia. Yeah boy, siinä oli vähän rahaa. Meikäläinen kiittää koittaa. Kiitos, että mukana tsiigaamassa Forza Horizonia ja Toyota Hiluxilla ajamista. Heitään vielä surkuhupaansa paskarin, niin kyllä nelivetosen pitäisi jaksaa suti, varsinkin kun tehua on niin vitusta. Nyt tähän on hyvä polttaa kummit. Näin. Paitsi tämä tympeä, että jos se meni nyt tuohon... Näin. Okei, moi.